Pogostan kyläradio. Radio Pogosta on Löytöjärvellä vierailemassa Teuvo Taimiojan luona. Teuvo, olet opiskelijana Sibelius Akatemiassa. Kuinka sinä olet sinne päätynyt? No, soittamalla kitaraa. Tämmöinen lyhyt vastaus, mutta alussa soitin sähkökitaraa pitkälle sinne 18-19 vuoteen. Ja sitten tarkoitus oli mennä opiskelemaan flamenkoa, flamenkokitaran soittoa, koska oma isä on sitä soittanut. Ja sitten siinä sitten niin kuin vähän aikaa olin tunneilla sähkökitaralla ja sitten Kai Oberi sanoi, että pitää ostaa nailonkielinen kitara. Sitten kävin Helsingistä ostamassa nailonkielisen kitaran ja se tuntui heti jotenkin ihan kuin olisi, tuntuu hölmölle sanoa, mutta vähän niin kuin kotiin palannut, että se tuntui jotenkin tosi luonnolliselta sitä soittaa. Ja jotenkin heti kiinnostuin sitä soittamista, että mitäs mahdollisuuksia tällä on. Ja sitten halusin opetella nuoteista soittamaan ja sitten sain Fernando Sorin semmoisia ihan tosi yksinkertaisia melodioita. Ja olin ihan heti niin kuin muistan sen kokemuksen, että olin ihan mykistynyt siitä fiiliksestä, että se musiikki oli niin hienoa. Ja sitten sitä rupesin harjoittelemaan innoissani ja sitten olin valmistumassa ammattikoulusta. Sitten mietin, että tätä alaa en ehkä pysty tekemään, koska polvet ja olkapäät meni vähän siinä rikki. Sitten siinä oli monta tekijää, että oltiin Barcelonassa vaihossa. Meillä oli tosi hyvä porukka ja sitten kaveri siellä Markolle vaan tässä terveesti niin, sanoi, että jos pystyy unelmia kohti menemään, kohti pitää sitten pyrkiä, koska hän ei pystynyt sitä jalkapallounelmaa toteuttaa polviensa takia. Niin uskalsin hakea Jyväskylän konservatoriolle ja pääsin sinne hyvään opetukseen. Ja Jyväskylän konservatoriolta vuoden jälkeen niin pääsin Metropoliaa Helsingin ammattikorkeakouluun siis. Ja sitten olin siellä pari vuotta. Pääsin vihdoin akatemiaan. Mistä sä sait sen kipinän soittamisen yleensä ja kuinka paljon sä joudut harjoittelemaan? Alussa se oli vähän erilainen se kipinä, että miksi soitti, että ihanaa semmoista rock-kulttuuria ja kitarsooleja ja sitten halusi jotenkin soittaa ja meillä oli hyvä bändi, jossa oli sitten tosi kiva viettää nuoruusvuosia ja sitten, sitten se vaan niin kuin musiikki sit sen jälkeen on vienyt, että sitten se musiikki jotenkin on niin hienoa ja myöskin se, että miten se klassinen kitara soi, niin se on jotenkin ihan tosi moniulotteinen ja syvä. Ja se on sitten kantanut, että miksi on jaksanut soittaa. Ja harjoittelua tulee aika paljon, että se on se akatemian opiskelijoiden päätyö. Että varmaan semmoinen 2-5 tuntia joka päivä. Ja sitten siihen vielä tauot päälle. Että kyllä se niin kuin semmoinen vähän niin kuin koko päivä työ on. Luin sinun opinnäytetyöstä, että olit niin kuin liian vanha Sibelius Akatemiaan. Kuinka niin vanha? Niin, tai ainakin omasta mielestä, että silloin kun pääsin sisälle, mitä mä olin 22 vai 23 vuotta, sitten jos muut pääsee 20-vuotiaana, niin eihän se ole kuin 3 vuoden ero. Mutta silloin se tuntui, että en ollut tiennyt yhtään kitaristia, joka olisi päässyt enää niin kuin mun ikäisenä. Mutta sit nyt jos miettii, että valmistun sitten akatemialta lopullisesti sitten vähän ennen kuin täyttää 30 vuotta, niin musta se on ihan hyvä sitten aika valmistuukin. No, oot niinku suuntautunut tähän klassiseen musiikkiin. Miten klassinen musiikki on ajan saatossa muuttunut? No, se on muuttunut ihan valtavasti, että sitten jos mitä nyt tarkoitetaan klassisella musiikilla, että jos se lähtee jostain 1500-luvulta, niin jos se on sitten renessanssiajalta ja sitten renessanssiajalta tullut barokki ja sitten klassismi ja romantiikka ja sitten kaikki nämä 1900-luvun eri tyylisuuntaukset, niin kyllä se on muuttunut ihan valtavasti, niin sitten se jotenkin on aina joku kaveri sanoo tai joku puolituttu sanoo, että hän ei tykkää klassista musiikista, niin sitten kuulostaa tosi oudolta, koska se käsittää niin järkyttävän määrän musiikkia, että uskoisin, että sieltä löytyisi jokaiselle jotakin. No, sulla on varmaan jotain haaveita, unelmia, tulevaisuuden suunnitelmia. Kerrotko niistä? No, ne unelmatkin on muuttunut tässä koko ajan. Että silloin muistan, kun kitaratunnella käyminen oli niin kivaa. Kiitos kaikille opettajille siitä. Niin sitten mietin, että vitsi, että olisi kiva olla kitaraopettaja. Ja sitten kun se on tehnyt sitä opettajahommaa, niin sitten on tullut taas jotain uusia unelmia. Että sitten piti päästä akatemiaan ja sitten pääsi akatemiaan. Ja sitten mietin joskus, että olisi vitsi, että olisi siisti tehdä säveltäjän kanssa yhteistyötä. Ja nyt meillä on semmoinen Kitarnova-festivaali, jonka tarkoitus on tuoda uusia säveltäjiä
niin kuin pinnalle ja uusia soitteja. Ja sitten siellä on päässyt tekemään säveltäjien kanssa yhteistyötä. Siellä Kitarnovassa tulee olemaan soolokappale, missä Steven James Webb kirjoittaa mulle soolokappale, missä on kansallislauluja Suomen sisällissodan ajoilta. Töölössä on semmoinen Hietsun paviljonkin, niin se on maaliskuun viimeinen viikonloppu. Onko se kilpailu vai? Ei ole kilpailu, että se on ihan sisältää konsertteja ja tänä vuonna sitten sisältää myös paneelikeskusteluun, missä sitten jutellaan kitaramusiikin nykyhetkestä ja tulevaisuudesta ja sinne tulee mainikkaita säveltäjiä ja kitaristeja. Mutta unelmia olisi niin kuin muutakin kuin mitä äsken kerroit. No joo, totta kai unelmat, ne pitää olla vähän semmoisia mun mielestä, että uskaltaako niitä sanoa, mutta kyllä mä aion jossain vaiheessa, tai haluan tehdä levyn. Se on niin kuin semmoinen, niin kuin olen miettinyt jo sieltä 15-vuotiaasta, että vitsi sitten kun teen levy, niin levy tässä aiheessa. Olisi tosi hienoa, että jos olisi semmoinen ura, että saisi koko ajan soittaa konsertteja ympäri ämpäri, että vaikka muuallakin kuin Suomessa, niin se olisi ihan älyttömän hienoa. Ja jotenkin se just, että kun soittaa musiikkia toisten kanssa, ettei vaan yksin, niin se on ihan älyttömän inspiroivaa, että siinä parhaimmillaan niin kun se on niin kun 1+1, niin se on 3 tai vaikka 5. Mitä musiikki sulle antaa? Musiikki on semmoinen, niin kun se antaa, niin kun on olemassa iloisia, surullisia ja jotenkin vähän vakaviakin kappaleita ja myöskin hauskoja, että musiikki antaa siinä esityshetkellä semmoisen uskomattoman niin kuin flow-tilan, että sieltä niin kuin oot tässä hetkessä ja se on niin kuin jotenkin semmoinen parhaimmillaan semmoinen ihan superfiilis, että sitä on niin kuin vaikea kuvailla. Ja sitten myöskin siihen pääseminen on tosi vaikeaa, mutta kun se pääsee, niin sitten on silleen, että vitsi, tämä on hienoa. Mutta sitten myös musiikki antaa joka päiväiseen elämään semmoisen niin kuin jotenkin tietyn niin kuin tarkoituksen. Ja sitten se on myös niinku kaveri, niinku rakas juttu. Ja se on semmoinen juttu, asia, mitä myös kunnioittaa yli kaiken. Että sitten yrittää, jos vaikka soittaa Johann Sebastian Bachin musiikki, niin yrittää tehdä kaikkensa sen, että saisi sen hienon musiikin sieltä parhaalla mahdollisella tavalla ulos. Pogostan Kylä Radio.